Hei rakkaat laatuelokuvien ystävät ja tervetuloa Totuuselokuvasta vlogin pariin. Nimimerkki Bekki toivoi, että mä käsittelisin suomalaista elokuvaa Häjyt, jotenka nyt käsitellään suomalaista elokuvaa Häjyt. Eli kyseessään on tosiaan vuonna 1999 ilmestynyt Aleksi Mäkelän ohjaama suomalainen draama, jonka pääosassa nähdään Samuli Edelman, Juha Veijonen ja Teemu Lehtilä. Tämä leffahan kertoo muutoksesta, muutosvastarinnasta, suoraan sanottuna kapinasta tai kapinahengestä ja sitten semmoisesta, niin kun joku ehkä voisi romantisoida, että et periksi antamattomuudesta, mutta mä sanon, että tämä kertoo jääräpäisyydestä. Tarinahan on siis se, että Kauhavan kylällä on ollut tämmöinen hunsvottiporukka, johon on kuulunut hetkinen Jussi Murikka, jota näyttelee siis Samuli Edelman, Antti Karhu, eli tämä Juha Veijonen, ja sitten Heikki. Itse mä en nyt muista, mikä Grönberg tai joku tämmöinen, näin oli hänen sukunimensä, mutta Teemu Lehtilän esittämä sitten tämmöinen romaanimies, tai poika, he ovat siinä vaiheessa poikia, ja aiheuttavat ongelmia kylällä, ja sitten kaikki kulminoituu siihen, että jätkät tekee ryöstön, ja joka menee sitten vähän vituiksi, siinä yksi ihminen kuolee, ja sitten näistä kaksi tyyppiä jää kiinni, eli tämä Edelman ja Veijonen, heidän hahmonsa joutuvat linnaan, 5 vuotta myöhemmin he palaavat kylille, ja maailma on muuttunut. Tai ehkä maailma ei ole niin paljon muuttunut, mutta se yhteiskunta ja yhteisö, josta he ovat lähteneet, niin on kyllä jonkun verran muuttunut. Mähän olen käynyt tämän leffan katsomassa alun perin vuonna 1999 elokuvateatterissa. Tykkäsin silloin tosi paljon. Ja siis vuosien varrella tavallaan jossain vaiheessa mulla on ollut semmoinen, että no Häjyt, että no joo, onhan se ihan ok leffa, mutta et ei nyt mitään ihmeellistä. Mutta nyt kun mä katsoin tämän uudestaan, edellistä katselukerrasta on tosi kauan aikaa, niin kyllä mun on pakko sanoa, että onhan tämä nyt ihan saatana hyvä elokuva. Että on selkeästi Aleksi Mäkelän niin kuin magnum opus. Ainakin mun kirjoissa niin tämä on kyseisen ohjaajan heittämällä paras elokuva. Tämä on hyvä, mä tykkään. Ja siis tosiaan niin kun mun mielestä tässä on hienosti niin kun kiteytetty se, tai että vuonna 1999, 20 vuotta sitten, 21 vuotta sitten on tullut jo elokuva, joka niin kun uumoillut hyvin paljon sitä, mitä taas niin kun tänä päivänä näkee. Eli sitä, kun suomalaiset miehet itkee ja kitisee, kun maailma muuttuu ja heidän mielestään ennen oli paremmin. Esimerkiksi tässä on tämä Karhun perheen isoisä, jota näyttelee muuten Kalevi Haapoja. Helvetin hyvä rooli muuten tekee oikeasti. Niin kun se on silleen, että joo, että maailma on mennyt ihan kummalliseksi, kun nuoret likat juo viinaa ja raavaat miehet syö salaattia ja nauraa niin kuin siihen päälle ja vetää sitten, onko siinä vaiheessa nyt niin kuin tyylin pontikkaa vai jopa tai itse keitettyä viinaa, niin siinä niin kuin pullon suusta ja on just silleen niin kuin puistelee päätään tai pudistelee päätään. Kaikki varmasti tietää tämän tyyppisiä ihmisiä. Ja mun mielestä se on hieno, miten tämä leffa onnistuu kuvaamaan sitä semmoista jääräpäisyyttä ja sitä, että kun nämä hahmot joutuu niin kun törmäämään siihen tosiasiaan, että enää ei riitä se, että sulla on kylän kovimmat nyrkit ja sä lyöt nopeiten tai niin kun, et niin kun, et valitettavasti enää sillä ei pärjää. Vaan maailma on menossa semmoiseen suuntaan, jossa kynäniskat ja tämmöiset näin, niin niillä yhtäkkiä alkaa olemaankin vipuvartta toisella tavalla. Enää niinku viidakolait ei enää toimi ja Tartsan ei oo kylän kovin jätkä. Mikä mun mielestä on semmoinen asia, jota mullakin on sosiaalisessa mediassa kavereita, joista niinku huomaa, että heitä harmittaa, kun
kun tota niin, niin, niin kuin sillä, että sulla on auto, joka syö vitusti bensaa ja haulikko mukana, niin se ei enää teekään susta miestä. Tai ainakaan sillä tavalla, että sä olisit jotenkin ihailtu tai kova jätkä, paitsi tietenkin niissä sun omissa porukoissa, jossa sitten niin kuin istutaan siellä jossain räkällä baarin kulmapöydässä itkemässä näitä asioita, tai siis ei itkemässä, vaan kyräilemässä, että perkele kun vittu kun saatana. Niin, niin tota, joo, mua vähän sylettää tämmöiset tyypit. Tota niin, mun mielestä siis tosiaan leffan rakenne on helvetin hyvä. Mä tykkään siitä, miten että jätkät tulee niin kuin takaisin linnasta. Ensimmäisenä käydään vähän tota niin, sovittamassa niin sanotusti vanhoja kalavelkoja, käymään polttamassa vittu syyttömän miehen lato, koska tota niin, jätkät vaan niin kuin luuli, että tämä tyyppi on kusettanut vai navetta. Kuitenkin kaupunkilaispojalle lato ja navetta on sama asia. Niin, niin tota, sitten sen jälkeen käydään vähän kattelemassa vanhat heilat läpi, ja kun huomataan, että tota, niin, niillä onkin uusi mies, ja tota, niin, tähän tyyliin, niin sitten ollaan perkele, niin kuin itketään vähän niiden perään, ja käymään totta kai leipomassa eksän nykyistä miestä vähän turpaa. Ja mitä sen jälkeen tehdään, niin just, että kun yhteiskunta, tai ei tiedostetaan se, että ei olla yhteiskunta kelpoisia, niin sit aletaan keksiä jotain muuta. Elikkä tota, niin aiheutetaan ihmisille ongelmia, aletaan trokaamaan viinaa ja tekemään tämmöisiä niin kuin laittomia asioita, koska näin on aina hommat toiminut. Ja sitten tietenkin, että jos tästä rakenteesta puhutaan, niin sitten tämä tietenkin eskaloituu, hommat menee päin vittua, ja tämä on niin kuin siinä mielessä, en sano, että tämä on pohjalainen Rise and Fall-elokuva, eli sen jälkeen sitten sieltä tullaan niin kuin alas, koska paha saa palkansa, ja nimenomaan, tota niin, että homma ei toimi tälleen niin kuin rikollisilla poluilla. Tosin mun mielestä tässä on hienoa se, että se ei loppujen lopuksi, se niin kuin tavallaan katarsis ei tapahdu, tai niin kuin tämä pudotus ei tapahdu silleen perinteisesti, että nyt tulee turpaan joko niin kuin kilpailevilta rikollisilta tai virkavallalta, että virkavalta saa kiinnittää tai vastaavaa, vaan loppujen lopuksi tässä leffassahan nimenomaan se, mikä taittaa kamelin selän ja heidän niin kuin loistavan uran kauhovan tota, niin hallitsevina viinatrokareina on se, että nämä jätkät itse mokaa, kun ne myy viinaa niille lapsille, ja sitten se nuori tyyppi ajaa kännissä. Tässä leffassa muuten sanotaan, että 4 promille humalassa nuori kuski. Vittu, se olisi varmaan kuollut oikeasti 4 promille humalassa. Et niin kuin, mä en, I don't buy that. Tosin, no en mä tiedä, Kauhovalla varmaan kestetään enemmän viinaa. Niin, että ajaa siihen nuorisojoukkoon, 5 lasta tai nuorta kuolee ja 3 joutuu sairaalaan. Niin se, että nämä jätkät itsekin tajuaa sen, että vittu, nyt tuli mukattua. Ja sitten vielä se, että niin kun nämä kyläläiset on siinä vaiheessa silleen, niin kun, että hei, tämä ei enää ole hyvä juttu. Että vaikka ne aikaisemmin on ottanut niitä pulloja ja niin kun ostanut sitä viinaa ja ollut vähän silleen, että no, nämä on meidän kylän poikia ja parempi olla näiden kanssa niin kun väleissä, niin nyt niin kun yhtäkkiä se ei enää olekaan cool ja ok. Tämä on mun mielestä hieno, miten siinä tulee niin kuin se yhteisön painostus ja yhteisön merkitys. Tästä tykkään. Toki tässä lopussa sitten on myös sitten tota, niin virkavalta niin kuin messissä. No, Edelman Veijonen kaksikko, niin Veijonenhan on nimenomaan se hahmo, johon niin kuin tekijät haluavat, että katsoja samaistuu. Hän on se tyyppi, joka yrittää edes jollain tavalla olla niin kuin tässä normaalissa, tai sopeutuu normaalin yhteiskuntaan. Se menee sinne Prismaan duuniin tai S-Markettiin duuniin, ja tota niin, sitten vaan, mut sille ei vaan vittu maistu, koska paska palkka ja niin kuin paskat duunit, ja kun tämmöiselle äijälle ei ehkä niin kuin sovi se, että töihin pitää tulla tasan 9:00 eikä 5 yli,
niin, sitä alkaa vituttaa. Ei löydy pitkäjänteisyyttä tältä tyypiltä. Ja sitten taas Edelmanin hahmo on taas se tyyppi, jota niin kuin, se vähän välittää näistä asioista. Sitä vituttaa jo lähtökohtaisesti ja se on saman tien, niin kuin, että nyt vittu pannaan lekkeriksi ja hän on niin kuin, kylän kovin jätkä ja puukojunkkari ja vittu. Aika tämmönen, sanotaan nyt näin, että peruskaksikko, niin kuin, mikä monessa leffassa on tunnistettavissa. Siinä mielessä näissä jätkissä ei ole ehkä mitään uutta, jos ajatellaan elokuvataidetta, mutta mun mielestä tämä sopii tämmöiseen niinku, pienen kylän niinku, rähinä pukari kaksikoksi, etenkin tämmöisen niinku, leffaan. Ja sitten Teemu Lehtilä taas perinteen, siis jotenkin musta tuntuu, että on hyvin kliseinen, mutta mä tykkään tästä, mua ei haittaa tää ollenkaan. Niin sitten se, että hän on niin kuin romani, joka, no tää ei ole kyllä klise, mutta siis se, että porukan kolmas, niin hänestä onkin tullut sitten niin kuin juristi, ja hänestä tulee sitten nimismies, ja hän joutuu sitten taas työnsä puolesta näiden vanhojen kavereiden kanssa sitten napit vastakkain. Ja tietenkin aluksi hän on silleen, niin kuin, että hyvä jätkät, että otetaan iisisti ja näin, mutta sitten loppua kohden niin koko ajan vaan niin kuin, tavallaan ruuvia kiristetään ja näiden tyyppien niin kuin, välit kiristyy. Mun mielestä mikä tekee Lehtilän hahmosta mielenkiintoisen on se, että se on se tyyppi, joka on kavaltanut ne rahat, eikä tämä Oiva Lohtanderin hahmo, jota nämä tyypit, kenen naveta ne polttaa, niin se on pöllinyt ne rahat. Ja sitten se, että mulkkujätkä, ja se vasta ihan lopussa paljastaa sen tälle Edelmanin hahmolle, kun siinä vaiheessa, kun hän antaa Edelmanin hahmon hukkua, kun ne on niin kuin, tullut sieltä sillalta alas sillä autolla, ja Edelman on käsiraudassa kiinni autossa, ja sit se on sille anna avaimet, niin tää Lehtilä-hahmo, sillä on ne avaimet kädessä, sanoo, että en anna, ja sit se kertoo, että vittu, se oli minä, joka vei ne rahat, ja antaa Edelmanin kuolla sinne, ja sit se sen jälkeen vielä menee tätä Veijosen hahmoa tapaamaan vankilaan, ja on silleen, että hei, mä voin edustaa sua niin kuin tuolla raastuvassa. Mikä mun mielestä on tavallaan, tämä tekee tästä hahmosta jotenkin ristiriitaisen hienolla tavalla. Siis mä tykkään siitä, että tavallaan se ehkä näkee sen, että tästä Edelmanin hahmosta vittu, tästä ei tuu, ei tästä ei ole mitään muuta kuin harmia tästä jätkästä. Että niin kuin tämän tyypin, että olisi parempi kaikille, että se vaan kuolisi. Ja se tekee sen, mutta tavallaan, että hän haluaa sen synnin, tai tehdä niin kuin tunnustuksen ja saada niin kuin tietynlaisen puhdistuksen siitä, että hän myöntää ja kertoo, että mitä hän on tehnyt väärin, mutta sitten Veijonen, niin sille se ei sitä kerro, mutta se, miten se niin kuin hänen kanssa sovittaa tämän asian, niin on se, että hän edustaa sitä niin kuin oikeudessa. Ja itse asiassa tässä niin kuin ilmeisesti tämä niin kuin Lehtilä-hahmo, tämä Heikki, niin se ei ikinä jää kiinni niin kuin näistä asioista. Ei siitä, että se pölli ne rahat, että se on saanut pitää ne rahat, eikä siitä, että se niin kuin Edelman kuoli sen takia, tai tämä Edelmanin hahmo. Ei näin tapahdu elokuvissa normaalisti. Ja siis sitä asiaa ei, se poitataan tietenkin leffa alussa sillä tavalla, että hieman myöhemmin tämä Heikki, tai vuosia myöhemmin, kokee niin kuin tunnon tuskia ja alkaa sitä avautumaan vaimolleen tästä asiasta. Tästä voidaan tietenkin johtaa tällainen analyysi, että vanha jäärä, joka ei suostu niin kuin muuttumaan, kuolee pois uuden tieltä, mutta sitten taas tämmöinen vanha jäärä, joka on suostuvainen niin kuin oppimaan uutta ja muuttumaan, niin hän kuitenkin loppujen lopuksi on niissä samoissa ongelmissa, koska sitä muutoshalua ei niin kuin todellisuudessa ehkä siellä ole. Ja sitten taas tämä kolmas tyyppi, joka on oppinut
uuden maailman meiningin niin kuin jipot ja tällaiset näin niin kuin sulautunut tai sopeutunut siihen, niin hän taas sitten, vaikkakin edelleen on ketku ja näin, mutta ehkä yhteiskunnan ja lain silmissä on sitten taas kunnollinen. Hänen ainoa taakkansa on sitten taas tota niin, tunnontuskat, joita taas niin kun näitä kahta aikaisempaa ei vaivannut mikään tämmöinen. Mutta toinen asia tässä leffassa, mikä mua pisti mietityttämään, on se, että tämän elokuvan ajan tämä Heikki Grönberg, eli tämä mustalaispoliisi, ei korjaan poliisi, vaan nimismies, niin se, että hän yrittää vakuuttaa sitä, että hän ei ole kuin muut, hän on luotettava, hän on kunniallinen, hän on, tai, ja nimenomaan sitä, että on niin kuin vaikeeta elää tässä maailmassa romanina, kun kaikki, kukaan ei niin kuin luota häneen ja näin, ja hän yrittää vakuutella sitä, että hänen voi luottaa. Mutta loppujen lopuksi tämä hahmohan on nimenomaan se, johon ei voi luottaa, joka loppujen lopuksi vetää mato alta niin kuin todella törkeällä tavallaan kaikilta. Jolloinka taas, niin, mitäköhän tässä elokuvan tekijät sitten yrittää kertoa? En tiedä, onko tässä sitten jotain sanomaa taustalla. Joo, yksinkertainen leffa, mutta tykkään. Ja mun mielestä siis yksi, mikä tekee tästä leffasta niin helvetin hyvän, on näyttelijät. Mun mielestä Edelman-Veijonen kaksikko, niiden kemia toimii tosi hyvin. Nämä hahmothan on niin kuin, mitäköhän ne on, 23 ehkä, tai jotain tällaista näin, siis se, että, tai ehkä 25 maksimissaan. Mutta sillä tavalla, että ne oli nuoria jätkiä, kun ne joutui linnaan, ne istui linnassa 5 vuotta. Todennäköisesti ne ei ole edes 2-5. Niin siis Juha Veijonen on tyyli 40, kun se näyttelee 25, eli vähän sellainen Ian Ziering-meiningillä. Mutta siis pakko sanoa, että Juha Veijonen on kyllä niin kuin 40-seksi mieheksi niin hyvässä kunnossa tossa, ja siis ei mulle tullut, tai siis totta kai ei kumpikaan näistä niin kuin mene läpi niin, kuin niin nuorina, mutta kyllä mä olisin ostanut niin kuin sen, että jos ne olisi ollut vaikka sanotaan, että 28-vuotiaita, niin menisi kyllä läpi. Ihan ei ongelmaa. Teemu Lehtilä tekee hienon roolin. Tosin Teemu Lehtilä ei siis, vaikka hän on tummapiirteinen, niin mä en osta kyllä sitä, että hän olisi romaanimies. Niin kun, en tiedä, niin kun, ehkä semmoinen niin sanottu varttimanne vielä voisi mennä, mutta niin, siis se on ehkä ainoa asia, mikä on häirinnyt mua niin kuin alusta asti, että mä en niin kuin uskonut sitä, että hän olisi romaani. Mutta muuten kyllä hieno roolisuoritus. Ja tämä leffa itse asiassa teki, niin kuin, tai teki Lehtilästä tähden, tai nosti hänet niin kuin, julkisuuteen tai ihmisten tietoisuuteen. Sittemmin hän on muun muassa Salkkareissa näytellyt Eeroa ja Aaroa. Odotan vielä, että milloin hän näyttelee kolmatta veljestä Iiroa. No sitten, niin kuin tässä tosiaan mainitsin, että Kalevi Haapoja näyttelee sitä isoisäkarhua. Ai vittu, siis niin kuin, se on oikeasti tämän leffan yksi kivijalkoja. Siis sillä tavalla, että se roolisuoritus, se on niin uskottava, kun se on niin kuin, että mikä ei minua tapaa ja tähän tyyliin. Siis just semmoinen vitu jääräpäinen ukko, joka ei suostu edes kuolemaan. Mun mielestä se oli niin kuin hyvin vedetty kyllä. Ja mainitakseni vielä muita näyttelijöitä. Ohjaajan isä Esa Mäkelä niin näyttelee sitä yhtä poliisia, joka on niin kuin, just nimenomaan oman kylän poikiahan nämä on, että siinä vaiheessa, kun on tulossa ratsiaa, niin käy varoittamassa näitä jätkiä, että nyt muuten kannattaa lähteä menee, että muuten jäätte kiinni, poliisit on tulossa nappaamaan teidät. Ja sitten Arttu Kapulainen, joka näyttelee tätä nuorta Roope-karhua, jolla on se kuulolaite, mikä on kyllä ihan hauska just, että ei tarvitse huutaa juttu, mikä toistuu pari kertaa. Siis mä oon aina tykkäänyt Arttu Kapulaista hirveästi, se on tosi pienessä roolissa tässä, mutta vetää hyvin. Ja itse asiassa muuten mä oon lukenut tämmöstä, että Sairaankauniissa maailmassa näytteli Kapulainen ja Joonas Bracke tätä pääosa kaksikkoa, niin Joonas Bracke oli
hänet oli pestattu tähän leffaan tuohon kyseiseen rooliin, ja hänet oli pestattu myös Rukajärven tiehen, mutta joutui jonkunnäköiseen vakavaan auto-onnettomuuteen, jonka jälkeen sitten joutui droppaamaan molemmat roolit, ja tämän takia Arttu Kapulainen sitten pestattiin tilalle. Ja Joonas Brakkehan tosiaan vetäytyi sitten täysin julkisuudesta, eikä ole enää sen jälkeen näytellyt, mikä on toisaalta harmi, tykkäsin hänestä Sairaankaunissa maailmassa. Sitten Eero Aho, joka on Edelmanin ex-heilan nykyinen mies, joka aina saa niinku, sitä vetää aina turpaan. Se on, niinku, se on tämän leffan comic relief, mutta mä tykkään niin paljon siitä, että tämä komiikka tuodaan nimenomaan niinku, aika tylynkin väkivallan kautta, tai siis sillä tavalla, että aina vetään turpaan tai lapiolla naamaan tai vastaavaa. Niin, siis joo, meikäläisille toimii. Mutta yksi tämän elokuvan helmiä on siis toi Sari Havas. Eli tämä nainen, joka siis näyttelee sitä Edelmanin ex-heilaa. Siis vittu mikä roolisuoritus. Oikeesti. Siis vaikka mä oon aina ollut sitä mieltä, että joo, että hyvin vetää, mutta mä en oo ikinä tajunnut, miten hyvin se vetää ennen kuin mä nyt katoin. Koska nyt kun mä teen näitä videoita, mä pyrin katsoa niin kuin kriittisemmällä silmällä kuin normaalisti, niin nyt mä olin silleen, että jumalauta, että niin kuin, että se, että mä en ole tavallaan ehkä antanut niin paljon arvoa tälle roolisuoritukselle aikaisemmin, johtuu siitä, että itse asiassa Sari Havas ei ole niin paljon ruudulla. Siis se johtuu siitä, että hänen roolinsa on sen verran pieni, että niin kuin tavallaan mä jään kaipaamaan tai toivomaan, että tätä hahmoa näytettäisiin enemmän, jolloin näitä mahtavia hetkiä olisi enemmän, mutta toisaalta sitten tässä taas voisi käydä niin kuin Jack Sparrow-efekti, eli sitten siinä vaiheessa, kun annetaan enemmän ruutuaikaa, niin sitten se teho ja charmi ja tämmöinen näin niin kuin, vähän niin kuin varisee pois tai laimenee. Mutta mun mielestä aivan vitun mahtavia, siis se, että mikä dynamiikka on Havaksella ja sitten tuolla Edelmanilla, kuinka Edelman on surkea pikkupoika, joka niin kun tullessaan torjutuksi suuttuu ja hän niin kun käsittelee tunteitaan niin kun aggression kautta. Ja sitten Havas, joka taas on hirveän vahva nainen, joka niin kun saisi senkin polvilleen tämän jätkän, niin miten se niinku, miten se tavallaan tylyttää, mutta rakkaudella tätä niin siinä jotenkin välittyy se kaipaus niinku nimenomaan just, että tämä yksi legendaarinen lausahdus, missä oli silleen, että no jos välität, niin anna persettä, ja sitten tämä Sari Havaksen hahmo niinku kääntyy ja huutaa, että jos sä olisit ollut mies aikanaan, niin olisit saanut persettä. Niin kuin, siis aivan loistava. Ja se jättää Samuli Edelmanin niin kuin, tämän hahmon, kovan jätkän, Jussin, niin ihan siis silleen monttu auki ja silleen, että no vittu, niin, ei ollut miestä aikoinaan. Mahtavaa. Ja toinen, mistä mä dikkaan tosi paljon, on se, että miten Havastaa sitten käsittelee tätä omaa uutta miestään Stigiä, jota näyttelee tämä Eero Aho, että aina kun Eero Aholla on jotain, niin se on pidä sinäkin turpas kiinni, vaan niin kuin sanoo sille, tai just silleen, niin kuin, että pitäisit sinäkin joskus puolias, ja niin kuin tavallaan, että se häpeää, siis samaan aikaan, mun mielestä tässä on jotain niin hienoa, mikä kertoo näistä hahmoista paljon enemmän, mitä tässä tämä elokuva varsinaisesti sanoo, on se nimenomaan, niin kuin kaikki nämä suhteet ja tämmöiset näin, niin ne tulee niin kuin subtekstissä, mikä on mun mielestä aivan vitu hienoa, että kaikkien hahmojen historia ja tunteet, niin niitä ei oikein hierota, paitsi se Jeesus-mimmi, se mun mielestä on niin kuin, ei toimi, ei oikein toimi kyllä meitsille. Joo, mulla oli vielä jotain sanottavaa, mutta mä en muista, että mitä, jotenka ehkä wrap it up niin sanotusti. Joo, okei. On tässä hieman alleviivaavaa symboliikkaa siinä vaiheessa, kun
kun tota, niin Juha Veijosen hahmo menee tämän Jeesus-tytön kanssa tanssimaan ja sitten siellä kuolleen Sauli Lehtosen kappale tulkitaan Mun aika mennä on, joka niin kuin vihjaa taas sitten siihen, että tota, niin on nimenomaan ollaan loppusuoralla, eli päähenkilöiden on aika mennä kunkin omalla tavallaan ja näin. Ja sen haluan muuten vielä mainita kaksi asiaa tästä leffasta. Pini Hellstedin uskomattoman upea kuvaus. Tämä on yksinkertaista, mutta vittu miten kaunista ja toimivaa. Tässä jotenkin niin kuin tulee semmoinen pohjaalainen niin kuin meininki maisemakuvissa ja näin. Ja sitten tässä on muutama semmoinen uskomattoman upea pitkä otto, jossa kaksi hahmoa käy dramaattista keskustelua, kamera pyörii ympäri. Ja jotenkin tuntuu siltä, että se kamera ja näyttelijät on vaan just oikeassa kohdissa, oikeassa hetkissä, mikä on mahtavaa. Ja sitten tietenkin elokuvan musiikit, tämä huuliharppu, tunnari, mikä tässä soi. Siis harvoin suomalaisessa elokuvassa kuulee noin mahtavia niin kuin biisejä, jotka tukee leffaa täysin ja on hyvin ikimuistettavia ja siis semmosia, että kun sun ei tarvii kuulla kuin ihan pari nuottia, niin sä oot välittömästi, sä tiedät niin kuin missä mennään ja mikä biisiä tähän tyyliin. Mahtava, mahtava meininki kyllä. Siis, joo, kaiken kaikkiaan oikein hyvä filmi kyllä Häjyt. Huomattavasti parempi kuin muistinkaan. Antaisin tälle kyllä, sanotaan, että 4/5. Hyvänä päivänä tälle voisi antaa 4.5/10. Siis yksi kyllä niin kuin parhaita suomalaisia elokuvia, vaikkakin joo, tämä on viihde-elokuva ja tämmöinen niin kuin Solar Filmsin kevyttä viihdettä, mutta silti oikein hyvä suoritus. Joo, sitä mieltä minä olen Häjyistä. Mutta nyt on aika lopettaa. Kiitoksia kaikille, että olette seuranneet tänne asti ja pistäkää kanava tilaukseen, jos ei vielä ole. Me nähdään ensi kerralla. Hyvää päivän jatkoa. Moi moi!